lähtekäämme metsään, metsään, metsään. Lähtekäämme metsään retkelle. Lähtekäämme metsään, metsään, metsään. Lähtekäämme metsään retkelle. Hip hei trallala, hip hei trallala, hip hei trallala retkelle. Moi! Kiva, kun olet mun kanssa retkellä täällä metsässä. Täällä laulukin aika komeasti kaikuu ja me voitais kajauttaa se meidän tuttu. Heippa tirallaa, hauska on nähdä, siksi mä taputan näin. Heippa tirallaa, hauskempaa on tehdä se toisinpäin. Hui! Heippa tirallaa, hauska on nähdä, siksi mä tömistän näin. Heippa tirallaa, hauskempaa on tehdä se toisinpäin. Wuu! Wuu! Mutta wow, mitäs tuolla on mustikoita? Joo, mä olen itse asiassa mustikkaretkellä. Mun pitäisi saada ainakin ensiksi nyt täyteen tää desilitra ja nyt ehkä tää ämpäri. Mun pitäisi yhdessä aloittaa poimiminen, että mustikoita poimin, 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 mustikoita poimin metsässä. Mustikoita poimin, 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 mustikoita poimin metsässä. Hip hei trallala, hip hei trallala, hip hei trallala metsässä. Mustikapoiminnassa välillä saattaa väsyttää. Ja silloin saatoin itse lapsena hyräillä tällaista laulua, että pieni tytön tyläröinen tietää pitkin kulki, tuli vastaan nukkumatti, silmät pienet sulki. Kasvoi kuusi kukkalatva, käki siinä kukkui, mutta tytön tylleröinen nurmikolla nukkui. Pieni tytön tylleröinen sievää unta näki, että hänen ympärille tuli metsän väki. Tapio ja tellervo ja sinipiika pieni, mustikka ja mansikka ja suuri metsän sieni. Sipsutteli sinipiika pienen tytön luokse, otti kiinni kädestä ja hyppeli ja juoksi. Eipä tytön tylleröinen ollut mitään vailla. Hauskaa oli oleskella nukkumaatin mailla. Oi! Mutta siitä uneksinästä saatto herättää vaikka tuo hyttynen, joka söi silmäkulmaa. Ja sitten ryhdyttiin taas poimimaan niitä mustikoita. Mut mitäs täällä on? Huu! Kaksi männynkäpyä! Näillä voisi vaikka soittaa. Metsästä löysin mä kävyn, pienen sievän kävyn. Metsästä löysin mä kävyn, pienen sievän kävyn. Kävyllä voin minä soittaa, metsän ääniä toistaa. Kävyllä voin minä soittaa, metsän ääniä toistaa. Nää oli ihanat pulleat männynkävyt. Olisikohan täällä myös kuusenkäpyjä? Joo, ne on sitten tällaisia pitkiä käpyjä.
niistäkin lähtee. Niin, näin. Metsästä löysin mä kävyn, pienen sievän kävyn. Metsästä löysin mä kävyn, pienen sievän kävyn. Kävyllä voin minä soittaa ja metsän ääniä toistaa. Kävyllä voin minä soittaa ja metsän ääniä toistaa. Toistetaan me vielä meidän loppulaulu A-A aurinko, joka ihanasti tänäänkin tuolta läppää. A-A aurinko, A-A aurinko, aurinko paistaa kaikille, aurinko paistaa kaikille. Lä-lä lämmittää, lä-lä lämmittää, aurinko paistaa kaikille. Aurinko paistaa kaikille. Ha ha, hauskaa on. Ha ha, hauskaa on. Aurinko paistaa kaikille. Aurinko paistaa kaikille. Moi moi ja kivoja kesäpäiviä sinulle. Ja jos pääset metsään ja mustikoita keräämään, niin sehän olisikin kiva juttu. Minä jatkankin tässä mun puuhia. Moikka!